Heikki Pentti Ilmari Kinnunen. Kyllä. 1946 ja Raahe. Niin äitini kävi Raahessa synnyttämässä. Ei me siellä asuttu. Niin kato, siinä oli siihen aikaan semmoinen kuin Lappi-niminen asema, josta nykyinen Tuomioja, josta lähtee Raaheen rata. Isäni oli ratamestarina siinä Lapin asemalla. Niin äiti kävi sitten Raahessa synnyttämässä. Sen takia se on Raahe. Kuinka monta kertaa äiti synnytti yhteensä? Meitä oli 9 lasta. Mä olin 8 sarjassa. Joo, eli on mulla siskoja ja veliä kyllä. Riittämiin. Kyllä on. Eli kun teitä oli 9 ja sä olit toisiksi nuori, niin se piti pitää itsestään ehkä vähän numeroa, että tuli huomatuksi vai? No ei tarvinnut, kato, se oli toisaalta kiva, kun aina oli joku hoitamassa. Niin joo. Siinä oli siskoja kaikilla. Vanhempia siskoja ja äiti, niin mulla oli kivaa. Aina oli joku hoitamassa. Voi sanoa, että oikein onnellinen lapsuus. Mistä sulla lähti tarinankerronta? Oliko teillä perheessä joku, joka kertoi tarinoita? Mä voin sanoa näin, että äidinkieli. Eli äiti oli hyvä kertomaan. Joo. Isä ei niinkään. Se oli semmoinen normaali jäyhä suomalainen mies. Ei paljon apua, mutta äiti taas sitten vastaavasti enemmän. Eli äidinkieltä tässä puhutaan. Kaikki kouluni, ne vähät mitä kävin, niin kävin Mikkelissä. Odottelin, että pääsis pyrkimään teatterikouluun. Minkälainen Mikkelin teatteri oli tuohon aikaan? No kato, mä olin 9-vuotias, kun mä menin Mikkelin teatteriin näyttelemään. Mun sisareni Kaarina oli siellä jo keijukaisena tanssimassa. Se tuli kerran kotiin ja sanoi, että sinne on tulossa semmoinen näytelmä kuin Lumikki ja 7 kääpiötä, niin sä voisit tulla sinne kääpiöksi, kun sä oot noin lyhyt. Mä rupesin kampaamaan tukkaa, niin sisko sanoi, huomenna vasta. Mä menin sinne. Ne löi heti plarin kouraan. En mä ole koskaan yhden teatteriesityksen sitä ennen nähnyt. Heti plari käteen ja ei ne ottanut sitä pois. Mä ajattelin, että kun se oli Jörö, mitä mä niin näyttelin siinä. Mä ajattelin, että kun ollaan teatterissa, täytyy muuttaa ääntä ja se muuten ole mitään näyttelemistä. Menin kotiin ja funtsasin, niin oliko se kipparikvartetti, tämä Teiju Joutsala, silloin oli semmoinen kipparikallen ääni, Jimbelebele. Mä osasin matkia sitä. Mä menin seuraavana iltana sinne sillä äänellä, että Jimbelebele, mä näyttelin Jöröä. Siitä se läksi. Mä sillä äänellä sitten näyttelin sen Jöröä. Muistatko monta esitystä oli? En mä niitä muista. Sitten siitä lähtien mä näyttelin siellä kaikki pikkupoikaroolit. Ja kun ne sitten rupesi loppumaan, niin sitten mä menin kansalaisopistoon näytelmäpiiriin. 13-vuotiaana. Sitten mä näyttelin siellä. Kaikki illat. Ja odottelin vaan, että tulisi 18, että pääsisi pyrkimään teatterikouluun. Se tuntui niin omalta se laji. Siellä oli siellä Mikkelin teatterissa, se oli niin kivaa. Mm. Ja ne aikuiset näyttelijät, ne oli mukavia. Mm-hmm. Ne piti meistä lapsista hyvän huolen. Joo. Eli siitä jäi semmoinen hyvä maku. Ja se tuoksu, se haju, teatterin hajus, maagista. Mä olin itse asiassa samanikäinen 9-vuotias. Mä olin Hyvinkäällä. No niin. Ja se oli vanha Alko, ja se oli tämmöinen nuorten lasten teatterikerho. Ja näytelmä oli 7 pientä kääpiötä. Mä näyttelin Viisaa. Ai sä olit viisas. Joo. Just. Mutta että samalla näytelmällä startattiin. Aivan hyvä. Hyvä lähtö. Oli, ihan. Joo. Mites Mikkelistä Helsinkiin
teatterikorkeakoulu. Ei ollut korkeakoulussa, oli Ei ollut teatterikoulu. Se oli Kansallisteatterin tilassa, eikö? Joo, se oli siellä yläkerrassa. Se oli oikein siis ammattikoulu. Joo. 3-vuotinen siihen aikaan. Mä jälkeenpäin tajusin, että eihän mä ollut käynyt kuin 2 vuotta sitä koulua, kun mulle tarjottiin 3 teatterista työpaikkaa. Turun teatteri ja Helsingin kaupungin teatteri ja Kansallisteatteri. Samoin Autivuoren Pekka, se oli mun kurssikaverini. Sitten me valittiin Kansallisteatteriin. Pekka oli siellä vähän pidempään kuin sinä. Pekka oli siellä koko uransa. Se oli hauska. Mä en ollut kuin 4 vuotta, kun sitten siihen aikaan sieltä ei lähdetty pois, sinne päästiin. Niin. Oli se 60-luvun loppua. Joo, Lapualaisopera oli 66. niin. Oliko se sulle vähän semmoinen, niin kuin, mistä sut löydettiin? Tai, En mä tiedä, mistä ne löysi. mutta että sehän oli niin kuin teatteritapaus. Joo, oli. Kato, siihen aikaan tuo YT-ylioppilasteatteri oli vähän niin kuin semmoinen, missä käytiin praktiseeraamassa. Joo. En mä mikään ylioppilas ole, mutta mä olin siellä ylioppilasteatterissa kuitenkin. Ja sitten tuli tämä Lapualaisopera, Kalle Holmbergsen ohjas. Se oli hauskaa, kun ne oli vähän kauhuissaan teatterikoulussakin, että yöt pitkät harjoiteltiin siellä. Tunti aamulla aikaisin ja puolet porukkaa oli poissa. Ne oli tullut kouluun. Ja Aarla sanoi, että onko se sakki, joka siellä YT:ssä yötti pitkät. Että se nimenhuuto, niin just se sakki oli paikalla. Aha, sanoi Haarla ja sitten se loppui sen. Mutta se oli maagista kyllä se Lapualaisopera, varsinkin se ensi-ilta. Se oli joku semmoinen vuosijuhla, 40-50-vuotisjuhla. Kun se repesi, puolet salissa siinä oli etunimissä nämä varatyyt. Sitten oikein vanhoillisia ihmisiä ja kuin leikaten loppusalista seisomassa ja hurraamassa. Joo. Se jako katsojat. Chydenius, Kaisa Korhonen. Joo, siellä oli kaikki, kun katselee sitä panureerausta, joskus näytetään. Joo. Niin siellä on Arja Saijanmaasta lähtien kaikki. Loiri. Joo, Vesku näytteli Kosola. Oliko Vesku samoihin aikoihin tässä Se oli koulussa? kun mä olin ensimmäisellä, Vesku oli toisella. Niin. Se oli vuoden parempi. vuotta vanhempi Vesku. Joo. Veskun kun siihen aikaan oli ravintolaan 21 vuotta, piti olla, että pääsi ravintolaan. Mutta kun Loiri oli jo tehnyt elokuvan, niin se oli kuuluisa mies. Mentiin Boulevardiaan. Se oli ravintolasena oopperaa vastapäätä. Siellä oli Topi, kuuluisa portsari. Jaha, herra Loiri, tervetuloa. Hetkinen, mikäs tämä nuori mies on? Vesku oli nopea sana. Ei mitään hätää, Topi, se on hyvä jätkä. Sen kuva on ollut elokuva-aitossa. Jaha, peremmälle. Sillä konstin siitä lähtien pääsin Boulevardiaan aina. Kurssikuva 3. vasemmalta, mutta Vesku ei valehdellut. Oli kuva elokuva-aitossa. Merkittävä kuva. Juu. Se avasi niin sanotusti aika tärkeä ove. Joo, se Vesku oli hauska kaveri. Kun se oli niin kuin hesalainen, se vähän opetti. Niin tämmöistä jo. Mikkelin poikaa, Helsingin tavoille. Sieltä oli tuhansia juttuja, kato. Kerran lähdettiin naisiin Veskun kanssa. Ihan totta. Joo, Vesku, varmattakin, mä tiedän paikat. Ja pyörittiin kaikki saatanan osakunnat kaikki. Pyörittiin koko ilta. Ja kun painetaan paikkaa, ei tässä mitään. Lopputulos oli se, että ne aamuyöstä 4 maissa Stockmannin vanhat siivoojat oli tulossa hommiin, niin nekään ei lähtenyt.
Varmat nakit. Joo, kato, Vesku. Varmat näkäät. Ja kerran me saatiin Veskun kanssa, mä oon tästä puhunutkin, 2 tyttöä. Vesku asuu silloin Haakassa, sillä oli joku kerhohuone siinä parempien talossa. Ja oikein tytöt tuli sinne. Ja mikä oli lopputulos? 2 jätkää viihdytti toisiaan. Kertoneet hyviä juttuja ja tytöt sinne. Me halutaan Helsinkiin takaisin. Veskut ei mitään. Lähdin Helsinkiin. Pysäytti semmoisen auton. Voitko heittää? Sillä oli nuori jätkä. Joo, kyllä mä voin heittää teidät Helsinkiin. Selvä. Astuttiin autoon. Hotelli Marskin kohdalla hypättiin Veskun kanssa pois. Takaa kuului töms, kun ovet meni kiinni, se jätkä lähti mimmien kanssa. Mietin Veskun kanssa. Selvä homma. Joo, Vesku opetti Helsingin tavoille. Oliko se niin, että Kansallisteatterin, sano nyt jo muutamia juttuja, silloin kun sit olit kiinnitettynä sen 2 vuotta siellä Kansallisteatterissa. Mä olin 4 vuotta Kansallisteatterissa, sitten tuli tää Turun keikka. Olisit sä lähtenyt ilmasta Turkua kansiksesta pois? En tietenkään. Kun me suunniteltiin siinä pitkin matkaa, pidettiin kokouksia lompakan vedolla. Yhdessä vaiheessa lompakka oli sitä mieltä, että me menemme Tukholmaan Riksteatteriin, otamme sieltä rahat, me esiinnymme siellä ja niillä rahoilla tulemme sitten tänne Suomeenkin näyttelemään. Mutta sitten pojille aukesi Ralfille ja Kallelle Turusta paikat. Mäkin olin sitä mieltä, että en mä nyt Turkuun lähde, mutta yön olin miettinyt. Mä soitin Ralfille, että kyllä mä voisin lähteä sinne Turkuun teidän kanssa. Oli helvetin hyvä, että soitit. Oli hyvä, että soitit. Ja sitten siellä Turussa oli 6 vuotta. Se oli hauskaa, kun aamulla soi puhelin. Täällä puhuu Kansallisteatterin johtaja Kivimaa. Vasta joku pelleilee. Iso herra soitti. Joo. Ei, se oli Kivimaa. Oli. Niin se on siellä puhelimessa. Minä luin tuossa lehdessä, että sinä olet lähdössä Turkuun. Että jos tämä on rahasta kiinni, niin kyllä me sovimme. Niin minä katson nuori mies, että koko tämä on puhtaasti taiteellinen kysymys. Tämä ei ole raha. Jos käy niin, että siitä Turusta ei tule mitään, niin en tarvitse lisää rahakaan. Joskus on nuoret miehet, ne on aika itsevarmoja. Mutta Turussa meni hienosti 6 vuotta. Koko Eurooppa tiesi. Se oli lääkärikonferenssit. Euroopasta tuli lääkäreitä Turkuun. Niin nekin tiesi, ne sanoi turkulaisille lääkäreille, että teillä on täällä kuulemma hyvä teatteri. Jaa, sä turkulaiset. Ai jaa. Ai jaa. Koko Eurooppa tiesi, että Turussa näytellään. Ette sitten käynyt kiertämässäkin 7 veljeksen kanssa? Firenzeen myöten me ensin käytiin kuningas Liirillä Firenzessä ja sitten veljeksien kanssa DDR:ssä ja Tukholmassa ja mitä kaikkea siellä tuli tehtyä. Tuliko kaikki takaisin, kun menitte Firenzeen, niin tuommoinen muulilauma ollut liikenteessä? Niin... Kyllä se oli aika ikimuistoinen reissu. Juha Muje sai siellä nimen Salmisen Eskolta. Giovanni Muccio, internazionale actore. Juha Muje opetti firenzeläisille suomea. Giovanni Muccio, internazionale actore. Joo, mä näyttelin kuningas Liirissä narrin. Sehän häipyy puolessa välissä näytelmää, sitä ei enää puhuta. Minusta yksi kollega, naishenkilö, tuli katsomaan sen esityksen. Kiitos. Mä oon aina pitänyt, että sä oot vähän yksinkertainen, mutta sä ootkin älykäs, se sanoi mulle. Mä että ei kyllä mä oon ihan yhtä yksinkertainen kuin ennenkin, mutta tää narri on älykäs. Niin, tietysti joo.
Miten sä sait ajan kulumaan, kun se rooli jäi toiselta puoliskolta pois? Miten ratkaisit tämän? Pelasin korttia ja sakkia ja Jäit loppukiitoksiin kuitenkin. Kalle sanoi, on pakko jäädä. Mä odottelin sen sitten siinä. Sakkia pelattiin jonkun joutavan kanssa. Mikä toi Turun aikana niin dynamiikka oli näyttelijäensemblessa? Oliko siellä joku hierarkia vai Ei, oliko kaikki se oli, samana? kyllä se oli nimenomaan samanarvoista. Ne luuli, ei meitä montaa sinne mennyt, joku 4-5 Helsingistä. Ja ne oli vähän kauhuissa, että Ralf Lompakalla oli tapana, se piti semmoisia yleisökeskusteluja. Mä olin paikalla, kun siellä sitten otti yleisöstä joku puheenvuoro ja sanoi, että onko se nyt niin, että nämä helsinkiläisetkin näyttelijät, niin he myös joutuvat avustajatehtäviin, että ettei vaan nämä vanhat turkulaiset. Ralf Lompakka sanoi. Kyllä tosiasia on niin, että olisi aivan idioottimaista kutsua Heikki Kinnunen tänne avustamaan. Se keskustelu loppui siihen. Se oli hyvin sanottu. Hyvin. Se oli ensemble, se oli jotenkin vanhoja näyttelijöitä, jotka oli niin kuin vähän jo laitettu syrjään. Tuomisen Paavo esimerkiksi. Ja sanottiin, että näytelmä paranee, jos ei Paavoa tarvitse ottaa näytelmään. Se nostaa itsetuntoa. Niin päinvastoin se teki parhaat työnsä sen. Joo. Ja kun me lähdettiin pois, niin se piti oikein puhua, että kiitoksia pojat. Joo. Minä luulin jo, että teatterilla ei ole enää mitään annettavaa, mutta kiitos pojat, että tulitte ja näytitte, että on tässä jotakin. Sanoi se teatterin vanhikin. Se oli aika komeeta. Se teki upeat työt. Eikä tarvinnut lunttilappua, osasi ulkoa. Joo. Kun sitä ennen se ei osannut. Motivaatio. Motivaatio, intohimo. Tuli takaisin. Onhan se sillä joskus ollut. Nimenomaan, mutta sitten kun tulee se ikä ja leipiintyy ja tässä on mitään, niin ei se ole kiva. 6 vuotta riitti. Tuliko soitto komista vai oliko sitten TV-hommia niin paljon, että piti mennä Helsinkiin? Molemmat, Ralf ja Kalle lähtivät molemmat pois, niin se tuntui siltä, että ei ollut mitään järkeä jäädä sinne. Ja se jotenkin sitten komteatterista, se oli niinku se ainut vaihtoehto sillä hetkellä. Palkka putosi puolella. Että se oli vähän kurjaa yhdessä vaiheessa. Mä olin Roosmarin kanssa silloin siihen aikaan naimisissa. Mutta sitten meni pari vuotta komteatterissa. Se oli kiva, ympäri Suomea reissuttiin. Ja komteatteri oli kovassa kurssissa siihen aikaan. Salit oli aina tupaten täynnä. Joo. Oltiin missä tahansa, pohjoisessa tai idässä tai lännessä, niin salit oli täynnä. Erkki Saarella oli ainakin siellä. Niin oli Sulevi Peltola. Joo, Sulevi ja Rea Mauranen ja Maria-Leena Kouki ja Kirsti Vallasvaara ja sitä rataa. Teit sä samaan aikaan Lastumäenkaan Älliä Tälliä ja... Mä tein sitä Turusta käsin sitä. Ai se oli Turun. Turusta mä kävin aina vapaapäivänä Helsingissä tekemässä. Miten teistä Leon kanssa muodostui tutkapari? Se oli se alun perin, siinä piti olla Lasse Mortensonin. Ja siitä piti tulla se musiikki ja muuta ja kaikkea. Mutta sitten Mortenson vetäytyi siitä hommasta. Niin Reposen Pertsä ja Vesa Nuotio, ne nappas Lastumäen. Missä se Lastumäki oli ollut ennen sitä? Se oli kaupunginteatterin näyttelijä siellä. Joo. Ja me ruvettiin tekemään ällitälliä. Kansainvälisesti tunnustettua pronssihuumoria, niin kuin Linnavalli sanoo. Kävittekö te pokkaamassa se jossakin? No se Montreon kultaisessa ruusussa, niin otettiin pronssia. Joo. Mutta olitteko te paikan päällä hakemassa sen? Ei, Reponen oli. Joo. Ei me päästy. Laki oli teatterissa töissä koko ajan.
Lastumäen kanssa tehtiin vuosikausia sitä. Se oli hiton suosittu ohjelma. Mä pääsin sitten kyytiin, se oli Soitinmenot, missä oli sitten kanssa. Joo, se oli jännä. Kato, sitten me tehtiin oli jo tullut takaisin Turusta, kun Sairanen oli päällikkönä mainostelevisiossa ja se sanoi, että nyt tämmöiset sketchiohjelmat on mennyttä kalua. Mä sanoin, että oot sä nyt potkimassa meitä pois? No en mä nyt ole potkimassa, mutta niin mä neuvottelin niiden kanssa siitä. Mä sanoin Reposelle, että jos herra tämmöinen puhesketsi-ohjelma, niin sitä ei enää tarvita, niin tehdään musiikkiohjelma. Meillä on Ranis ja Arska tekee musiikkia ja Pertsa tekee sanat. Tehdään Soitinmenot. Helvetin suosittu ohjelma, joka jutussa uudet laulut. Joo. Se oli aika viitseliästä, mutta kerran kuussa vaan. Ja kun meitä ei enää huvittanut tehdä, niin sitten tehtiin Soitinmenot. Ja äijällä itki, että tehkää vaan, tehkää. Ei meitä huvita. Soitimenoissa oli Eija Aho ja Joo. Susanna Haavisto. Ja... Joo, se oli, kato, kun mä sanoin Reposelle, että nyt isketään, että mä tiedän 2 mimmiä. Että nyt ollaan nopeita, koska muutkin haluaa niitä, jos ei ole. Napattiin tytöt haltuun. Ja viikko siitä niin tytöille tarjottiin sieltä sun täältä, mutta me oltiinkin nopeita. Joo. Oli se just teatterikorkeakoulusta tai teatterikoulusta valmistunut? Joo, ne oli just valmistuneita tyttöjä. Mä vaan tiesin, että ne on laulutaitoisia ja joo, se oli mieletön. Ja se kemia ja se dynamiikka oli semmoinen, mä muistan, mä olin serkuilla Hyvinkäällä käymässä ja niillä oli VHS-kasettia, ne olisi nauhoittanut niitä ja mä veivasin niitä moneen kertaan. Ja moniäänisesti laulettiin. Joo. Saarella Eki oli siellä kanssa. Sieltä sitten tuli erilaisia hahmoja, joista puhutaan vieläkin. Kyllä. Tai se oli tuossa, se onko Viljoo näkynyt, se oli jo aikaisemmin tullut, niin ei me siitä kuviteltu, että siitä tulee semmoinen myytti, kun se on. Onhan Tänäkin päivänä ihmiset tulee, onko Viljoo näkynyt? Mäkin olen sitä imitoinut. Ja siitä on 40 vuotta, kun se viimeksi tuli. Niin sitten mun yksi suosikkeja oli, joo, mä olen heppu hei, joo, heppu lähtenyt. joo. Oliko siinä joku esikuva hepussa vai oliko se vaan tämmöinen? Se vaan Reponen kekkas. Mä olen heppu. Ne hahmot tuli sillä, että mentiin puvustoon ja katsottiin, että minkälaiset kuteet. Joo. Ja niiden kuteiden kautta tehtiin se hahmo. Joo. Joo, se oli aika jännä. Kukas tää oli tää Ufafa? Se oli Ilari Paatsu kertoi Turussa jostain kaverista, joka ei tykännyt suomenruotsalaisista. Se sanoi, että saatana nämä suomenruotsalaiset nauraakin, että Ufafa. Mä sanoin, että okei, tehdään Ufafa. Mä kerroin tämän vitsin Reposelle, niin siitä tuli se Uffa sitten. Joo. Semmoinen tralala. Ja oikein laulukin. Kun te teitte sketsejä paljon, niin otitteko te koskaan niin kuin ulkomailta jotain ideoita vai oliko ne kaikki semmoisia? Reponen sanoi näin, että toisen nokasta ne parhaat jyvät löytyy. Joo. Ja Reponen varmaan tutki Amerikan ja Englannin vitsikirjat ja katsoi sieltä. Ja tämä Valehtelijoiden klubikin, niin se varastettiin. Joo. Se oli Lions Club Amerikassa. Me nähtiin se Floridassa ja käännettiin Valehtelijoiden klubiksi. Mä muistan, oliko se siinä Valehtelijoiden klubissa vai Soitimenoissa, niin sulla oli semmoinen hahmo, joka kertoi, että tiesittekö, että teillä on 73 kilometriä suolta. Niin kuin sä muistatko tämmöisen hahmon, joka selittää ihmisen anatomia. Mielenkiintoista. Mä en näytellyt Valehtelijoiden klubissa.
Eli tämä oli soitimenoissa. Valehtelyklubit, se oli, mä tein, kato mainoksia. Jos teki mainoksen, niin ei saanut näytellä. Ihan tosi. Joo, semmoinen sääntö. Ja kuinka paljon, jos nyt sitten miettii, että jos sä teit Tänä päivänä ei mitään väliä, mutta se oli silloin. Jos sä teit silloin mainoksen, Niin. niin kuinka monta TV-ohjelmaa sun piti tehdä siihen samaan rahaa? Se oli vuoden palkka niin, että jysähtää. Joo. Mutta sillä konstin saatiin heguli. Mun piti olla se alun perin se heguli, mutta sitten kun mä saan näytellä, niin mä olin käsikirjoittamassa Reposen kanssa. Joo. Ja hegulista tuli erittäin suosittu. Ja se hegulin sihteerikkö, niin sekin napattiin sieltä mainostelevision kuppilan tiskin takaa tyttö. Ja. Hauskaa. Joo. Sitten sä olit samoihin aikoihin, kun tehtiin soitimenoja noita, niin olit kaupunginteatterissa. Se oli, Ralf Lompakka soitti, että mitä jos Heikki yrittäisimme vielä kerran. Mä olin freelance siinä vaiheessa. Tein vaan näitä telkkarijuttuja, niin joo, yritetään. Sitten mä olin 8-9 vuotta kaupunginteatterissa. Mutta teet samaan aikaan TV:tä. Ei juu. Se oli semmoista rytäkkää, että 15 tuntisia päiviä. Ja. Aamulla telkkariin aikaisin, päivällä harjoitukset teatterissa, iltapäivällä telkkariin, illalla esitys. Sitähän tulee 15 tuntia. Rentouttavaa. Ei ollut vapaa-ajan käyttöongelmia. No ei ollutkaan, mutta nuori mies jaksaa. Joo. En mä nyt jaksaisi semmoista rytäkkää. Mutta tuli tehtyä oikein rankasti siihen aikaan. Ja jälkeenpäin ajatellen, niin kyllä mä oon siinä mielessä auringon puolella kävellyt, että mun ei ole tarvinnut hakea töitä. Mulle on aina tarjottu. Ja mä oon vaan siitä sitten valinnut. Se ei ole itsestään selvää. Ei. Eikä varsinkaan monena vuosikymmenä. Niin. Eli periaatteessa niin ei todellakaan ole tarvinnut hakea töitä. Joo. Enkä mä sitten ne ole hirveästi ole valkannutkaan. Mä oon tehnyt kaikki, mitä on noka eteen tullut. Okei, tehdään. Ketä noilta ajoilta, jos ajatellaan 70- ja 80-lukua, niin ketkä oli semmoisia, Reponen varmaan, mutta että oliko lähimmät niin kuin työkaverit, joiden kanssa tuli sitten sitä vähäistä vapaa-aikaakin vietetty? Kallialan Aake mä nappasin. Mä tapasin sen, se oli jostain syystä Sydeniuksella. Se oli jo teatterikoulussa, Aakekin. Ja kun se on hauska iltama-ihminen tämä Aake, mä menisin kuolla nauruun, kun se kertoo tarinoitaan, niin mä sanoin Reposelle, että hei, mä oon nyt löytänyt hyvän jätkän. Ja samoin Spedelle sanoin, että mulla on hyvä jätkä. Sillä konstin napattiin Kallialla hommia. Minkälaista oli Speden kanssa tehdä hommia? Se kato, Spede oli siitä kiva jätkä, että se maksoi hyvin. Sen takia se sai sinne omiin juttuihinsa, kenet käytännössä katsoa, kenet halusi, koska se maksoi tuplasti paremmin kuin muut. Se satsasi niinku siihen. Sitten 90-luvulla niin oli freelancer-aikaa, eikö ollut? Joo, mä jäin sitten pois teatterista, kato lapset oli pieniä. Mä ajattelin, että turhaa meillä lastenhoitajaa pitää iltaisin, että mä voin jäädä kotiin. Niin kuin jäinkin sitten. Ja tosin mulla oli helppoa jäädä, koska mä tein Reposen kanssa näitä telkkarijuttuja. Sillä konstin pysyin leivässä. Eli oli varaa jäädä friiksi. Tänä päivänä ihmiset jää friiksi. Ja mitä mä oon huomannut, niin se on rankka laji, kun yhtäkkiä puhelin ei soi.
Mm. Se ei auta, jos sä teet yhden elokuvan 5 vuodessa. Ei. Millä sä elät sen 4 vuotta. Mutta mulla oli Kato Reposen kanssa, mitä 30 vuotta tehtiin tätä hommia. Niin. Mutta totta kai mä ideoin ja muuta kaikkea tämmöistä, en mä varsinaisesti kirjoittanut. Mutta porukalla ideoitiin ja Reponen sitten kirjoitti. Joo. Sulla on 3 lasta, Santeri, Vilma ja Paavo, kaikki näyttelijöitä. Miten siinä niin kävi? En tiedä, todellakaan tiedä joo, miten siinä niin kävi. Se on aika kova prosentti. Joo. 3-3. En todellakaan työntänyt niitä. Ei, mä uskon sen. Joo. Eikä se silleen mene. Itse ne sitten valitsivat. Tampere-kutsu 2000. Joo, no mä olin sitten siinä vaiheessa freelance ja niin Viisen Pote soitti, että tuuppa Tampereelle. Vasta saattaisin tullakin. Ja sillä tiellä ollaan nyt. Mä olen ollut 20 vuotta Tampereella ja Helsingissä. Muutit sä silloin, kun sä menit Tampereelle, niin sinne vai teit sä Ei, mä matkustin tänne hoitamaan lapsia välillä. Joo. Joo, se meni ensimmäiset vuodet sillä konstin. Joo. Juna tuli tutuksi. Mites toi laulu on sulla ollut kans koko ajan mukana, niin sä oot tehnyt 175 ja pitääkö paikkaansa? Onko se suurin piirtein oikein luku? En mä tiedä. On mulla niitä kultalevyjä joku 4 kappaletta. Se on aika harvinaista. Niin on, joo. Arskan kanssa ja Reposen sanoilla. Tehtiin katokaa lavin lauluja ja tanneria ja mitä uffafaata ja mitä tehtiin. Niin mä olin 9-vuotias niillä huiskeilla 3. kansakoulussa, kun mä voitin ensimmäiset kulttuurikilpailut laulussa. Mä olin sitä ennen semmoinen 8 laulaja, mutta sitten kun mä voitin kulttuurikilpailun, niin sit mä olin 10 laulaja. Totta kai. Mä olin periaatteessa niin kuin laulaja poika. Kunnes tuli se äänenmurros. Sitten mä siirryin lausuntaan. Sitten mä voitin lausuntakilpailut aina. Siihen aikaan kilpailtiin kulttuurissa ja muuta. Muun muassa Suomen mestaruuslausunnassa. Se tuli niin kuin siinä semmoisena sivutuotteena. Oliko Antti Enäri Halonen samoihin aikoihin Mikkelissä? Joo. Oliko se alun perin näyttelijä ja sitten rystyi ohjaamaan? Menikö se Niin niin? kyllä se oli ohjaaja. Ohjaaja. Ohjaajapuolella. Antti Enäri, joo. Mä muistan häneltä semmoisen tarinan. Hän oli Kansallisteatterissa ohjaajana, kun mä näyttelin siellä. Joo. Se oli myös joku tämmöinen lausuntakilpailu ja se tulee siihen eturamppiin ja vetää keuhkot täyteen ilman, että tästä lähtee. Niin mummot eturivissä katsoi toisiaan ja sanoi, että nyt tulee huono. Siitä oli kiva lähteä. Siitä on muuten vaikea kerätä. Joo, siitä joo. Nyt tulee huono. Ja vähän kovaa tietysti. Joo, kato Antti Enärin kanssa kyllä samoissa näytelmäpiireissä pyörittiin Mikkelissä. Nyt sä oot siirtynyt vaan vallan elokuvia tekemään. No kato, mä oon ollut eläkkeellä jo 15 vuotta. Niin. 2018 tuli ensimmäinen Mielensä pahoittaja, missä näyttelit. Niin se oli Tiina Lymi. Ne valitsi sen ohjaajaksi, niin se soitti mulle. Joo. Enkä mä epäröinyt hetkeäkään. Ja sitten 22 tuli seuraava ja ohjaaja vaihtui. Se on tämä Mika. Molemmat hyviä ohjaajia, Tiina ja Mika. Turvallista tehdä, kun ohjaaja tietää mitä haluaa. Se auttaa aika paljon. Kyllä se on jostain syystä. Joku ohjaajalla on näkemys ja mitä haluaa, miten se rytmittää, niin Kyllä. Se on kiva. Ja nyt sitten 24 tulee jo 3. Mielensä pahoittaja, missä näyttelet sarjan 4. elokuva. Joo. Ja mun mielestä mielenkiintoinen, koska siinä on rakkaustarina. Kyllä tämä vähän erilainen on, mutta mä nyt eilen sen näin ensimmäisen kerran. Ja mä tykkäsin itse. Tämä Jaana Saarinen, se on Katin hyvä. Siinä koko porukka näyttelee hyvin. Joo. Itsestäni mä en osaa sanoa, mutta oli kiva katsoa, kun kaverit näyttelee hyvin. Ja homma on ohjaaja hallussa, se oli
Se oli mukavaa. Ja maailman ensi-ilta on Red Carpet-festareilla elokuun lopussa. Muistan, mä soitin sulle Joo. edellisen mielensä pahoittajan aikaa ja kysyin, että pääsitkö paikalle, niin sanoin, että Lusu, mä oon mökillä. Pelveillä ollaan oltu Joo. puolisoni kanssa. Ja mä oon pyrkinyt sen pyhittämään, että siellä ollaan kanssa. Ja se on niin mukava paikka, että siellä on mukava olla. Ei ole keliuttanut. 60 vuotta yli, kun mä oon näitä hommia tehnyt, niin siihen on mahtunut kaiken näköistä. Ja voin sanoa, että vaikka se on rankkaa välillä ollut, niin ei se ole sillä lailla ollut työmaa, vaan se on ollut aina intohimo ja kiva. Elikkä mä oon siinä mielessä niin kuin onnellisten tähtien alla syntynyt, että mulla on ollut kivaa hommissa. Ja siitä on tullut vielä elanto. Se oli mielenkiintoinen projekti se, kun mä ajattelin, että oli muotia, niin mä perustin firman. Oikein osakeyhtiön. Ja kaikki meni hienosti pari 3 vuotta. Kunnes tuli ensimmäinen verotarkastus. Se laveasti puhelimessa, että kyllähän me aina taiteilijahan on kulttuuri-ihmisiä, me taiteilijoita ollaan aina ymmärretty ja muuta. Ja mä vein sille kirjanpidon, viimeisen jälkeen tehty kirjanpito, jokainen lippu ja lappu tallessa. Seuraavana päivänä tulee sieltä puhelinsoitto. Nämä ovat niin suuria summia, että minä en voi antaa tämän mennä. Se oli se syy, minkä takia firman nuri. Se käänsi se verottaja kirjanpidolle henkselit, käsittelyyn kassatili ja sieltäkin vaan tulopuoli. Ja kaikki käännetään verottajan taikatempulla henkilökohtaiseksi tuloksi, kun summat ovat niin suuria. Saatana. Se oli sitä aikaa, joo. Me vielä hovissa voitettiin, kunnes verottaja vei sen korkeimpaan oikeuteen. Ja siellä äänestyksen jälkeen korkein oikeus 3-2 niin laittoi sen verottajan eduksi. Mulla on aina taiteilija. Ja tiedätkö mitä? Siitä ei mennyt kauan, kun oltiin Finlandia-talossa. Siinä oli herraseurue lasien kanssa joku juhla. Niin tulee korkeimman oikeuden presidentti ja pyytää anteeksi. Korkein oikeus ei saisi tehdä tuommoisia päätöksiä, se sanoo. Mä sanon kiitoksia. Mitäs tehdään? Ei mitään. Jäikö siitä katkera olo? Joo. Se oli niin naurettavaa touhua, että katsos kun siihen aikaan verottajan ajatus oli. Kirjanpitäjä näytti verottajan semmoinen sininen vihko, verottajan ohjeet tilitoimistoille. 2 pykälä. Sirkustaiteilijat, tanssijat ja näyttelijät eivät voi esiintyä tai siis työskennellä omistajien yhtiön lukuun. Siinä oli se joku sirkustaiteilijat, tanssijat ja näyttelijät. Suomen perustuslaki takaa kaikille tasavertaisen. Mutta tässä kohtaa sirkustaiteilijat, tanssijat ja näyttelijät. Siinä meni raja. Aika jännää sääkeliä. Mutta se oli sitä aikaa. Nyt kun katsoo, joka toisella on firma. Niin on. Eikä mitään, kun verottaja katsoo. Se oli niin kuin länsisuomalainen laulaja Rainer Freeman. Sille verojohtaja sanoi, että ei yhtiö laula. Ja pani firman nurin. Samaa logiikkaa käyttäen. Kerro mulle, miten yhtiö ajaa asiaa.
Ei mitään eroa, Ei. paitsi että me katsomme. Mä jopa kysyin eduskunnan oikeusasiamieheltä, että miten on mahdollista tämmöinen erottelu ja muuta. Sieltä tuli vastaus, verottaja on tehnyt näin ja näin. Mä sanoin, että kyllä mä sen tiedän, mutta onko se oikein? Niin. Ja miten se on mahdollista? Niin, siihen ei tullut vastaus. Joo. Elikkä, Taisit pahoittaa mielessä. no kyllä kautta aivoon, kato sitähän tuli helvetin 20 vuoden velkavankeus. 1/3 tuloista Päältä pois. Onko se nyt? Ooma nyt. Mutta 20 vuotta siihen meni. Säätelä kuitenkin. Mullakin oli asianajajana Tukholman yliopiston professori, kansainvälisen yksityisoikeuden professori Yle Mulla. Ei auttanut, kun Suomi oli autonominen tasavalta tsaarin aikaa. Tsaarin porukka yhtäkkiä totesi, että perkele, Suomessa on vaan suomalaisia virkamiehiä. Että miksi ei ole yhtään venäläistä. Suomalaiset oli nopeita. Ne teki nopeasti lain. Suomalainen virkamies on erottamaton. Niin sillä konstin kato. Ja Suomi itsenäistyi, mutta tämä laki jäi. Suomalainen virkamies on edelleenkin erottamaton, eli sitten karmeata virhettä. Nämä oli verovirkailijat, niin nämä oli kuninkaita. Totta kai. Nyt on Heikillä mennyt vähän liian pitkään, liian hyvin. Nämä on isoja summia. Nyt pannaan näyttelijä aisoille. Loppu, saatana. Joo, ja loppuhan se. Niin. Hienoa. Mutta lähinnä mua niin kuin nauran paskasta naulua. Mites jos ajatellaan, että sullakin on mahtunut ihan helvetisti kaikkea tuohon uralle, niin onko vielä joku semmoinen juttu, minkä haluaisit tehdä? Ei, kato, mä oon tehnyt niin yhtään. Mietin, että voi kun pääsis. Ja jotkut ajattelee, että olisihan se Hamlet kiva tehdä, mutta kun mä oon senkin tehnyt. Mä oon näytellyt käytännössä katsoen maailman näytelmäkirjallisuuden kaikki. Shakespeare, Molièret, Chehovit, kaikki suomalaiset. Aleksis Kivet, Veijo Mereit, kaikki. Niin ei ole mitään haaveita, että joku on jäänyt tekemättä. Sitten katso, tässä on mittarissa jo 78. Joku pari vuotta 80, niin kyllä tässä jo huomaa, että kyllä rupeaa pikkusen mittarissa olemaan, että ei tässä enää kipasta niin kuin nuorena miehenä. Ja minkäs teet? Vuodet vieri armaani. Mutta on tullut tehtyä niin, että ei ole jäänyt mitään semmoista voi. Iäksen kanssa tehtiin jotakin elokuvaa. Me oltiin vanhainkodissa kuvaamassa. Mä juttelin sen vanhainkodin johtajattaren kanssa ja se sanoi mulle hienosti, että suurin ongelma täällä vanhainkodissa on heillä elämätön elämä. Se oli vanhuksilla se suurin ongelma. Miksen mä silloin? Aattana. Mutta jos on elänyt, niin ei ole ongelmaa. Että jos tässä jossakin vaiheessa vanhainkodissa ollaan, niin ei harmita. Miksi mä lähdin Kansallisteatterista pois? Mäkin lähdin. Niin. Päinvastoin pitää rohkeasti lähteä, jos vähänkin antaa myöten. Ei Kansallisteatteri mikään huono paikka ole. Mä olin siihen aikaan, voin sanoa, että se oli hyvä, että mä menin sinne ja pääsin näyttelemään sen aikaisten hirmujen kanssa. Tauno Palo, Jussi Julkka, Kaisu Leppänen, Eeva-Karina Volanen, Tea Ista, Rauha Rentola, Pia Hattara, kaikki hirmut, Heikki Savolaiset ja muuta, Kauko Helovirrat, Risto Mäkelä.
hirmu porukka ja mä pääsin niiden kanssa näyttelemään. Siinä oppii väkisinkin. Kato, ei tarvinnut nuoren miehen sen kun sotki sekaan vaan. Lavalla oli amitsuunia ihan tarpeeksi. Ei tarvinnut nuoren miehen vetää, kun siellä oli vetureita. Ai. Mä oon vähän ylpeä ollut siitä, että kun Kauko Helovirta, se ei koskaan pudonnut näyttämällä. Vaikka mitä tapahtui, niin pikkusen silmässä vaan loisti, mutta se ei pudonnut. Se oli niin realisti. Paitsi rouva suorasuussa mä olin palettimestari. Ja ollaan Helovirran kanssa siinä. Ja mä oikein laskettelin pärsken. Niin kuin ei sanottu, saatana, Heikki perkele. Sulla oli täältä joku kerta antaa sellainen roolisuus. Lainkaan tekstiä, sinä keksit ne itse. Ja mä laskettelin sitä. Niin yhtäkkiä Helovirta. Tulee tämmönen ääni. Sitten tullaan pois naurassa. Mitä sulle tapahtui? Mä putosin. Joo, se oli. Että mä oon saanut Helovirran putoamaan lavalla. Onko se Kauko Helovirrasta se tarina, kun sitä etsitään kissoja ja koirien kanssa, että missä se on, kun pitäisi olla näyttämällä. Niin. Ja sitten joku järjestäjä löytää vessan, missä on ovi lukossa ja sieltä kuuluu. Ja sitten, Kauko, näyttämölle! Voi vitu. Ei hetken rauha. Ihan varmasti joo. Kuulostaako samalta miehen? Kyllä se oli hauska kaveri joo. Matki mua! Risto Mäkelä. Esko Salmiselle. Matki mua! Matki mua! Se oli kuullut, että Esko matkii sitä. Onko se totta, että Mäkelä oli niin vahva, että se pisti puhelinluettelon tuosta kahtia? Juu, kato se seurahuoneen vessassa saatana oli eri mieltä jonkun kanssa, niin se otti se pöntön sieltä. Helvetin vahva. Kaisu Leppänen. Veijomeren nuorempi veli. Kaisu oli mun äiti. Dementoitunut äiti. Ja meillä on kohtaus Kaisun kanssa. Me harjoiteltiin ja sitten näyteltiin. Pakko kertoa tämä, mistä olen ylpeä. Kaisu Leppänen, vanha näyttelijätär, sanoo sitten, että Heikki, sun kanssa on hyvä olla näyttämällä. Eikö se ole aika hyvin sanottu nuorelle pojalle? Niin. Ja kysymys oli vaan siitä, että lähinnä mä puhuin sen niin kuin päälle, niskalle, kun se oli siinä. Ei sen jälkeen tuommoista repliikkiä kuulukaan. Kyllä se tuli toisenkin suuntaan. Mä muistan kerran, kun tehtiin jotain papin perhettä, mitä oli vedetty 100 kertaa täydelle salille. Ja sitten mä menin kurkkaamaan verhon takaa. Mä että ei ole täyttä. Eli niin kuin 2/3. Elli Kastreen sanoi, että otti päähän se, että mä niin kuin puutuin siihen. Sitten se vaan sanoi, että hän on kiertänyt silloin, kun kierrettiin Kansallisteatterissakin, niin Tautapallon kanssa. Ja se on ihan sama, kuinka monta niin katsojaa siellä on. Niin silloin vaan pitää näytellä entistä enemmän. Ja se tuli, mä en tarkoittanut sitä silleen, mutta mä muistan, se jäi mulle silleen, että se on ihan totta, että on siellä 1 tai on siellä 2 tai on siellä 200 tai 400. Aivan sama. Samalla lailla pitää tehdä. Sama latinki. Joo. Ei siellä vähätellä sitä, että ei silloin kun puolissa vielä niska kuin tässä. Niin. Ei. Kahta kauheammin pitää. Nimenomaan. Niin, Elli oli, se oli Lairin Veskun kurssilla. Elli meni, siis vuosta aikaisemmin meni Kansallisteatteriin kuin Pekan kanssa. Et se meni kytämään Jaskankaan kimppaan. Joo. Marlon Matokyy. Marlon Matokyy. Kytömaan Matokyy. Mä oon Matokyn kanssakin näytellyt. Joo. Marlon oli ylioppilasteatterissa ja niin sehän oli se korkeakoulu yliopiston alainen, missä Holmberg opiskeli. Joo. Ja Sipilä ja ketä kaikkia Kajavat ja muut. Ne kävi sen korkeakoulu. Se oli siihen aikaan. Korkeakoulu. Joo. Ja sitten oli teatterikoulu. Ja se teatterikoulu oli siihen aikaan
Se oli todella teatterikoulu. Eikä ei mitään. Televisio oli aivan uusi siihen. Niin, joo. Se oli perustettu vasta 58 televisio Niin. Suomeen ja muuta. Tämmöinen oikein niin kuin, kun mä menin teatterikouluun, se oli 64, niin ei se monta, ei ollut vanha Joo. televisio. Niin ei tietenkään ollut mitään opetustakaan. Ja filmilakko sitten vielä samalla. Joo. Että siis elokuvaakaan ei opetettu. No sitten kato, oli kyllä hyviä opettajia, tuommoisia kuin Mikko Niskanen ja muuta, kun sattumalta pääsi sen kanssa tekemään sen. Ja sitten Reponen jostain syystä, mä en tiedä minkä takia, niin mistä se Reponen kekkasi, että pyysi mua. Eli mä oon vähän niin kuin ollut ihmeessäni, että mistä syystä ne kysyy. Ai jaa, no, selvä. Helkatisti on muistoja. Niitä on niin paljon, ettei muistakaan. Kiitoksia Heikki haastattelusta ja onnea siihen mielensä pahoittajan rakkaustarinaan. Joo, kiitoksia.